Mun nimi on Antti Annala ja mä toimin DB Schenkerillä verkkokaupalle suunnattujen palvelujen kehityspäällikkönä. Kehityspäällikön roolissa mun yksi vastuualueista on kehittää pakettipalveluita, jotka on suunnattu kuluttajille ja saada ne olemaan markkinoita vastaavalla tasolla. Kävin Laurea ammattikorkeakoulun Leppävaarassa ja liiketalouden tradenomilinjaa. Sitä kautta sitten suuntauduin pikkuhiljaa logistiikka-alalle. Asiantuntijan roolissa haasteita tulee oikeastaan päivittäin ja se on ehkä yksi tämän työn suola. Ja toinen ehkä tälleen nuoren roolissa oleva haaste on sellainen, että kun sä oot tuolla asiakasrääpinnassa ja siellä vastapelureina on alan kokeneita konkareita, niin sulla on oma tehtävä tuoda itsesi uskottavasti esille. Mä olen tyytyväinen työhöni logistiikka-alalla, että ala on todella haasteellinen, tarjoaa paljon potentiaalisia uusia mahdollisuuksia ja ennen kaikkea mahdollisuuksia itsensä kehittämiseen.